Terve ja tervetuloa seuraamaan uutta suunnistusvideoa. Ollaan taas Asom-reissussa Belgiassa Herentals-nimisessä paikassa. Tämä oli tämmönen kevyt treeni knockout-karsintapäivänä, eli siellä oli kisoissa sillä, että knockoutin karsinta oli perjantai-iltana ja sitten erävaiheet lauantaina, vaikka yleensä se on saman päivän aamuna ollut muissa kisoissa. Mutta joo, semmonen kisapäivän aamulenkki herättelysysteemi oli tää treeni. Ykkösväli oli aika selkeä, että siinä ei ollut mitään vaihtoehtoja oikeastaan, että isoa tietä vaan, ja tossa olisi kyllä ollut hyvä lukea noi kakkos- ja kolmosväliä aika valmiiksi. Mä itse kerkesin vaan kattoo sen verran, että kakkoselle ei ole muuta vaihtoehtoa kuin lähteä tästä takaisinpäin. Ja sitten en lähtenyt edes tonne oikealle tuosta pujottelemaan, vaan otin tämmösen selkeä neliskanttisen reitin täältä. Ja tuli tässä kuumoteltua kolmos-nelosväliä aika paljon, niin jäi toi kolmosväli vähän ilman huomioon. Ajattelin, että joo, tommonen selkeä lyhyt väli vaan. Niin sittenhän mä tajusin vasta tässä kohtaa, että eihän sitä pääsekään suoraan. Et jotenkin ei ollut vaan kattonut tarpeeksi huolella sitä väliä ollenkaan. Niin no, katsoin, että joo, tuolta takaa nyt ainakin pääsee. Ja oli toi selkeästi pidempi kuin tuolta vasemmalta. Tässä sitten suunnittelin nelosväliä vielä. Mä olin sitä jo vähän kattellut siinä kakkosellekin mennessä, ja sen takia oli just tää kolmosväli mennyt huonosti. Mut siinä neloselle nyt ei oikeastaan ollut kuin pari vaihtoehtoa. Ja ajattelin, että toi oikeinpuolimmainen reitti olisi parempi, ja niin se taisi ollakin. En tiedä, oliko sitten loppupeleissä kovin hyvä asia uhrata toi kolmosväli tämän takia, että mieluummin pitäisi olla se suunnistus hallinnassa, ja sitten olisi vaikka neloselle lähtiessä pysähtynyt, jos olisi tarvinnut. Et nyt joutui pysähtyä tuolla kolmoselle lähtiessä, vaikka sen olisi voinut välttää aika helposti, ja sitten siinä kolmoselle mennessä olisi pystynyt kuitenkin lukemaan tuon nelosväliin, ja homma olisi ollut sujuvampaa sillä lailla. No eipä siinä mitään, tää oli tämmöistä selkeätä juoksua sitten loppuväli. Mulla on vähän näitä videoita alkanut kertymään, ja ei ole kaikkia treenejä syystä tai toisesta jaksanut tai ehtinyt selostaa. Et välillä on huonoja Livelox-karttoja tai sitten jotain sellaisia reenejä, mitä ei vaan jotenkin ehdi selostaa. Niin ajattelin, että vois niistäkin kuitenkin tehdä tämmöiset videot ja ladata sitten ilman selostusta tänne YouTubeen siinä vaiheessa, kun saan ton kanavan jäsenyysominaisuuden käyttöön, niin voisi laittaa sitten kanavan jäsenille näkyviä sellaisia vähän ekstra videoita. Ei vitti tänne julkiseksi laittaa sellaisia, mitä ei ole selostanut. Mutta vähän semmonen lisämotivaatio sitten ruveta kanavan jäseneksi, kun se on mahdollista. Mä tarvii siihen vielä joitain katselutunteja ennen kuin saan sen käyttöön. Mutta semmosia suunnitelmia. Palataan tähän suunnistustreeniin. Nelosrasti lähestyy. Eipä tässä ollut mitään ihmeellistä, että tonne vaan talojen väliin. Vitosellekin oli aika selkeä tommonen oikea vasen valinta, ja oli jo hyvissä ajoin tossa pitkällä suoralla päättänyt, että menen tuolta vasemmalta. Sampokin lähti edeltä samalle reitille, niin tuli varmuus, että on varmasti hyvä reitti. Sitten olin siinä jo kattellut pikkasen kutosväliäkin, kun oli niin hyviä aikaa.
oli sen verran pitkä suora, että ehti jostain kanavan jäsenjutuistakin puhumaan tässä selostaessa, niin siinä ehti lukea karttaa suunnistaessa. Tässä reenissä ei ollut lippuja ollenkaan, niin tämmöisilläkin rasteilla koitin kuitenkin katsoa, että käyn oikeassa kohdassa, että periaatteessa kisassa nyt ei tarvitsisi tollasilla rasteilla ehkä ihan niin tarkkaa katsoa rastipistettä, kun kyllä se lippu siellä näkyy. Mutta se on sopivaa lisähaastetta tämmöisiin kevyen vauhin treeneihin. Kutosellekin oli pari valintaa, että olisi voinut mennä tuolta kokonaan vasemmaltakin, mutta se olisi ollut kyllä selkeästi pidempi, kun olisi joutunut kuitenkin lähteä vähän tänne oikealle alussa tai sitten tuolta vasemmalta vähän takakautta. No 7 ja 8 väli oli tollasia suoraan mentäviä ja sitten 8 9 olikin sitten taas tämmönen paikallisten suosima erittäin pitkä ja suht vaikea reitin valinta väliin. Niin tässä luin aika paljon sitä väliä. Voi ehkä huomatakin vähän tuosta videosta, että saattoi vähän vauhti hidastua tässä puistossa. Ja tuossa kohta jään tohon vielä pikkasen solmuun. Mä en tiedä, miten toi muuriylitys oli niin vaikeeta, mutta Sampo veti sieltä vauhilla ohi ja jätti siinä muutaman sekunnin. Mutta joo, ei ollut tässäkään kohtaa vielä ihan toi 9 välin reitinvalinta valmiina, mutta kyllä se tässä viimeisellä suoralla alkoi hahmottumaan. Vauhti oli tuossa kaikilla kyllä aika hidasta, kun piti vähän miettiä. Noin pitkiä välejä, että vaikka olisi prosenteissa aika pieni ero reitinvalintojen mitalla, niin se on kuitenkin sitten absoluuttisesti matkassa aika iso. Paitsi, että tällä ratamestarilla on tapana tehdä niistä aika saman mittaisia. Enpä mä sitä vielä tässä vaiheessa tiennyt. Ja sitä tiedä, vaikka joskus yllättäisikin. Tässä oli todella monta vaihtoehtoa, ainakin muutama. Mä päätin ottaa tuon kaikista vasemmanpuoleisen. Että tonne ihan oikealle, tonne ihan kartan reunaan, niin sinne ei muistaakseni oikein ollut järkeä. Ei kun se oli ihan ok valinta varmaan. No, kaikki oli joka tapauksessa aika saman mittaisia ja tämä minkä mä otin, niin taisi olla paras. Ei tässä oikein voi väittää, että olisi pelkkää taitoa, että valitsee parhaan reitin valinnan, kun no on niin vaikea hahmottaa, että pitää vaan katsoa joku tarpeeksi hyvä ja toivoa, että se on tarpeeksi hyvä. Oli aika vilkas toi pääkatu. Onneksi tää ei tarvinnut pidempään juosta. Löytyi toi tunnelikin sieltä aika hyvin. Nyt käydään niin leveällä tuolla, että piti karttapalaakin editoida aika paljon, että näkee missä mennään. Tuli muuten sellaista palautetta vissiin edellisellä videolla tai jollain, että on toi GPS-viiva väärän värinen ja väärän kokoinen, niin nyt mä vaihoin sitä vähän erottuvampaan väriin ja taisin laittaa vähän paksummaksikin. Et laittakaa tosiaan palautetta kaikesta tollasesta. Et kyllä mä yritän näitä videoita parantaa. Kaikkia sitten kivempi kattella. Ja kameraheilumishomma on tosiaan noteerattu, että siihen pitää vain joskus hankkia parempaa kalustoa. Mutta tässä kun oli reitinvalinta valittu, niin olikin sitten aika simppeliä toteutusta, että tällaisia pitkiä pätkiä mentiin. Vähän tällaista korttelisuunnistusta. Perinteistä suomalaista korttelisuunnistusta. Hieno laji. Yksi parhaista tapahtumista, mitä on, niin on toi Tapanin tyrmäys Jyväskylässä. Yleensä sellaista just korttelisuunnistusta Tapanin päivänä, kun on lumihangessa, niin ai että, se on hienoa. Kannattaa kokeilla.
tosta kun taittaa tolle pitkälle suoralle, niin siinä onkin sitten aikaa katsella vähän noita, tai olisi periaatteessa aikaa katsella noita välejä eteenpäin. Mä en tainnut ihan hirveästi kuitenkaan suunnitella, että enemmänkin vielä varmistin että miten toi välin loppu pitää mennä. Oli niin paljon ylimääräistä aikaa, että sai sitäkin mietittyä ihan liian pitkään, vaikka toi on periaatteessa ihan selkeä. Siinä on vain yksi vaihtoehto mennä tuolta keskimmäistä väylää portaita. Tai tuolla, missä on noi portaat. Mut joo, tämän pätkän olisi voinut kyllä käyttää paremmin. Et siinä vähän laiskistuu välillä, kun tekee kevyttä treeniä ja tuollaista pitkää pätkää. Oli mulla kuitenkin jonkinlainen mielikuva tuosta kymppivälistä. En vaan ollut vielä tehnyt ihan lopullista päätöstä, kun vasta sitten tuolla ihan ysille juostessa. Et tässäkään en oikeastaan edes lukenut karttaa, että juoksin vaan. Tämä alue, mikä nyt tästä alkaa, niin oli kyllä mun mielestä tosi mukava alue suunnistaa. Sopivaa reitinvalintahaastetta, mutta kuitenkin pystyisi kisatilanteessa pitää ihan hyvää vauhtiakin. Mä sain tässä reitinvalinnan sitten päätettyä ihan viime hetkellä, että en tiedä miten siinä kesti noin pitkään. Mutta otin kuitenkin parhaan valinnan muistaakseni tähän. Eihän mä enää muista mitään vaihtoehtoa mä tuossa mietin. Tuolta olisi voinut jatkaa tonne varmaan suoraan ja mennä tuolta kokonaan oikealta. Se pääse olisi ollut ainut vaihtoehto tälle vasemmanpuoleiselle. Mutta tää vasemmalta lyhyempi. Ja tässä olisi ollut aikaa suunnitella taas 11 väliä tosi hyvin, mutta sekin taisi jäädä vähän. Tai kyllä mä niinku tiesin tässä kohtaa jo ne vaihtoehdot, mutta en taas osannut tehdä oikein päätöstä. Että välillä kun on liikaa aikaa, niin se vaan jotenkin jää vatvomaan niitä vaihtoehtoja. Vaikka tää oli vähän tämmöistä ei niin tehokasta suunnistusta tässä, niin kuitenkin sitten illan knockout-karsinta meni ihan hyvin. Et siinä kun oli vähän enemmän vauhtia sitten, niin oli varmaan tehokkaampaa se homma. Ei olisi varmaan tarvinnut käydä oikeasti noin pitkällä kääntymässä. Mutta kävin kuitenkin. No 11 sitten oikeastaan se kysymys oli, että kuinka hitaat noi portaat on tuolla rastin takana. Että onko järkeä mennä tuolta oikealta noiden pihojen läpi keltaisia pitkiä sitten sinne takaportaisiin vai lähteekö sitten täältä vasemmalta ja menee luiskaa pitkin ylös, niin kyllä noi portaat sen verran epäilyttäviltä näytti, että lähdin sitten tänne vasemmalle ja veikkaan, että oli ihan hyvä vaihtoehto. Kun kohta näkyy noi portaat tuolla, niin tulee varmuus siihen, että taisi olla ihan hyvä valinta. Sitten 12kin oli oikeastaan sama kysymys, että millaiset ne portaat on, niin sen takia tuosta vilkasin niitä ja katsoin, että joo, kyllä ne on just niin sippiportaat, mitä ajattelinkin. Videolla nyt ei ihan hirveän hyvin näkynyt. Silmät kääntyi vissiin enemmän siinä kuin kamera, mutta uskokaa mua, kun mä sanoin, että oli ne aika hitaan näköiset. No siitä vaan samaa ramppia alas ja sitten pitäisi löytää tuolta toi kuja tonne keltaiselle nurmikkoalueelle. Oli vähän noita autoja tuossa tiellä, mutta sieltä se näkyy. Olisi pitänyt ehkä mennä toi auto toiselta puolelta, mutta tajusin vähän liian myöhään.
13 oikea vasen. Se oli nopea päätös, että oikein. Ja oliko vielä pikkasen lyhyempikin. No 14 oli sitten vähän samankaltainen väli kuin olisiko ollut 10. Mutta vähän vaan toiseen suuntaan ja vähän eri pisteistä. Mutta samoilla tekoaidoilla leikittiin tälläkin välillä. Kunhan toi kartta tuosta kääntyy, niin voin esitellä vaihtoehdot. Eli käytännössä tässä oli vaan 2 vaihtoehtoa, että tänne suuntaan tässä oli lähettävä, että sit vaan toi loppu tuolta vasemmalta tai oikealta, mutta sitten taas oliko se vasennees vaihtoehto, niin no eipä oikeastaan, olisi sen verran pidempi. Eli perun puheeni, käytännössä vaan 1 vaihtoehto. Tää mun reitti. Ja 15 väli oli kyllä helppo, niin tässä ei tarvinnut sitä sen enempää miettiä, että samaa reittiä vaan takaisin, mitä tuli sitä yhtä pitkää väliäkin. Tossa missä olisi pitänyt kääntyä terävämmin, niin olisi päässyt tämän pusikon paremmalle puolelle, mutta vähän meni mutka pitkäksi, niin en sitten alkanut jarruttelemaan se enempää. Niin. Mutta joo, siinä olisi voinut säästää jonkun ajanjakson. Siitä vähän pientä väistöliikettä. Ihmiset tykkää pyöräillä tuolla Belgiassa. Siinäkin meinasi mennä vähän mutka pitkäksi. Mutta joo, nyt vaan samaa reittiä toiseen suuntaan. En tiedä mistä tällä kertaa selittäisi, niin tain olla vaan hiljaa hetken aikaa. Selitetään nyt vaikka siitä, että oli tässä semmonen ennen tätä Belgian reissua sellainen pieni juoksutauko, kun kevätyössä rikoi vähän reittä, niin tämän reenin jälkeinen knockoutin karsinta oli sitten ensimmäinen reippaampi juoksu sen tapahtuman jälkeen, niin otin sitten tähän nämä viimeiset rastit vähän semmoista knockoutin karsinnan kisavauhtia. Nyt näkyy, kun nosti vauhtia, että saa vähän se tuntumaa jalkoihin ja ehkä myös keuhkoihin sellaisesta pikkasen reippaammasta juoksusta. Ei nyt mitään sellaista rankkaa, mutta pikkasen semmoista hermoiluavailua. Vähän jännitti, että kestääkö se reisi, mutta hyvinhän se kesti koko viikonloppu. Tämä oli tämmönen aika tiukka loppulenkki. Ei nyt mitään vaikeita välejä, mutta lyhyitä välejä tällainen vähän ristiin rastiin, niin oli hyvä paikka ottaa pientä kiihyttelyä. Meni ihan sujuvasti, kun ei ollut niin vaikeata kuitenkaan sit lopulta. Mutta joo, siitä viimeiseltä rastilta leima. Ja tää oli tämmönen video ja kohta varmaan jotain mettävideoa tulossa, kun SM-keskarit ja Jukolat ja muut lähestyy. Kiitos kun katsoitte, moro.